esittely ja opetusvideota. Ylioppilaskysely on web-sovellus, jonka avulla lukiot voivat seurata oppilaidensa sijoittumista jatko-opintoihin ja työelämään. Saadaksesi ohjelman käyttöösi, valitse ensin haluamasi versio. Ohjelma on saatavilla sekä osoitteessa ylioppilaskysely.com toimivana versiona, että lukion omalle palvelimelle tai web-hotellille asennettavana versiona. Lue versioiden kuvaukset ja paina haluamasi version kohdalla olevaa tilaa-painiketta. Pääse tilauslomakkeeseen. Täytä se. Kaikki lomakkeen kentät ovat pakollisia. Lähetettyäsi lomakkeen palvelusi aktivoidaan 2 arkipäivän kuluessa. Tämän jälkeen saat myös sähköpostitse salasanasi sekä kyselysi www-osoitteen. Siirry seuraavaksi tilaamasi ylioppilaskyselyn www-osoitteeseen. Kirjaudu kyselysi hallintapaneeliin saamallasi salasanalla. Hallintapaneelissa voit luoda ylioppilaalle uuden kyselyn syöttämällä otsikkokenttään kyselylle nimen ja painamalla Luo uusi kysely -painiketta. Kysely vuoden 2005 ylioppilaille. Luo uusi kysely. Ensimmäiseksi voit antaa kyselyn vastaajille erityisiä ohjeita. Voit esimerkiksi edesauttaa vastaamista pienellä vastaajien kesken arvottavalla porkkanalla, leffalippupaketilla tai muulla vastaavalla. Syötä kyselyn vastaajat niille varattuihin kenttiin niin, että jokaiselle vaakariville tulevat saman käyttäjän etunimi, sukunimi sekä sosiaaliturvatunnus. Nämä voit kopioida kätevästi esimerkiksi Excel-taulukosta. Luotuasi kyselyn saat näkyville taulukon kyselyn vastaajaylioppilaista. Muista lähettää haluamallasi tavalla tieto kyselystä ylioppilaille. Nyt ylioppilaat voivat kirjautua kyselyyn sosiaaliturvatunnuksillaan. Odota, että ylioppilaat vastaavat kyselyyn. Kun mielestäsi riittävän moni ylioppilas on vastannut kyselyyn, voit sulkea kyselyn ja katsoa kyselyn tulokset. Tulokset voit toki katsoa missä tahansa muussakin vaiheessa. Kyselyn tulokset voit halutessasi myös tulostaa painamalla asianmukaista painiketta. Kiitos ylioppilaskyselyyn tutustumisesta. Ohjelmaa koskevat kyselyt voit lähettää osoitteeseen ylioppilaskysely@amdesign.fi.